Moikka kaikille ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä oon Jasmina R. Ja tänään mä kuvaan videon tästä meikistä. Elikkä tämmönen luonnollinen meikki, jossa on vähän kultaa. Eli tosi luonnollinen meikki, vähän vaan varjostusta tuolla ulkokulmassa tuomaan vähän muotoa silmälle, mutta sitten tota kultasta tuo sisäkulmassa. Ja mä tein myös pisamat tänään ja ombrehuulet. Elikkä tää on mun käsitys on luonnollisesta meikistä. Silloin kun mä tein pisamat, niin se on mulle semmonen vähän raikkaampi meikki. Mä oon nyt tykännyt tästä ihan hirveästi, että hyvin tämmönen ns. luonnollinen tai minimalistinen silmämeikki niinku ton varjostuksen puolelta. Et just tämmönen yksi vähän näyttävämpi asia ja sit ripset. Ja tosiaan nämä ombrehuulet, mitkä mä teen, niin on aika vahvat. Just sillä, että huomaa selvästi ton kontrastieron tuolla reunoilla. Se on ihan tumma ja keskellä hyvin hyvin vaalea. Mut mä oon siihenkin ihastunut ihan totaalisesti. Ja varsinkin nyt kevään tulleen, niin mä tiedän, että mä tykkään tästä ihan hirveästi. Just se, että ei hirveän tummaa ja semmoista niinku tunkkaista silmämeikkiä, vaan just raikas ja ripset tuomaan vähän lisää kuitenkin volyymiä siihen. Mut mä en nyt höpisä tästä sen enempää. Mennään suoraan videoon, niin näette miten mä tän tein. Elikkä mä aloitan tän meikin sillä, että mä käytän tommosta väriä korjaavaa peitevoidetta. Elikkä se on vähän oranssihtava, semmonen vähän lohenpunainen meikkivoide, peitevoide, millä sitten mä peitän noita tummia silmänalusia. Tässä mä sitten levitän mun meikkivoideen, elikkä mun ikunen lemppari meikkivoide, lumenen blur meikkivoide. Tää on sävyssä 0. Ja tää on mun all time favorite. Se sopii mun iholle niin täydellisesti, mun on hyvin hyvin kuiva iho. Ja tää on niin voidemainen meikkivoide, että se ei niinku yhtään korosta sitä kuivuutta mun ihossa. Ja se myös pysyy ihan todella hyvin. Ja tässä on myös paljon hyviä eri sävyjä, että mä saan aina sit sekoitettua just sen oikean sävyn mulle. Ja koska mun peitevoiden rutiinissani ei ole mitään hirveän erikoista, niin tässä mä menen hyvin nopeasti sen ohi, eli silmien alle, nenälle, otsalle, leukaan. Sitten tietty puuteroidaan, ja sen verran ehkä tosta peitevoiteesta vielä, että mä levitän sen ihan Beauty Blenderillä. Ja tosiaan mä pidän aina huolta, että mä puuteroin tosi hyvin, koska mä käytän just aurinkopuuteroita. Niin kuin tässä näette, mä sitä levitän, niin se levittyy tosi paljon paremmin, kun se pohja on todella hyvin puuteroitu. Elikkä tosiaan tonne poskille, otsalle, vähän ehkä leuan alle levitän tuota aurinkopuuteria tuomaan sitä semmoista, no, feikkirusketusta. Näytän vähän eläväisemmältä, niin lämpöä kasvoilla. Ja tässä tosiaan mä teen sitten Benefitin huulalla varjostukset. Aikalaan samoihin kohtiin kuin tuota aurinkopuuteria, mutta nyt vaan niinku ihan reunoille tuomaan sitä varjoa. Mutta tää häivyttyy tosi helposti, kun on ensin laittanut sen aurinkopuuterin sinne alle. Sitten mä teen vähän tämmöisellä pienemmällä siveltimellä mun nenän varjostukset, ettei se mene semmoiseksi niinku mutasen näköiseksi tai likasen näköiseksi. Se on helpompi, mitä pienempi sivellin, niin sitä on helpompi tehdä tuota nenän varjostusta. Sitten Milanin Luminoso, mun ikuinen lemppari, poskipunani. Ja Anastasia Beverly Hillsin paletista sitä korotuspuuteria, eli mä laitan tonne poskipäille, sitten tonne kulmaluille. Cupid's Bow ja nenä on ne paikat, mihin mä aina laitan tota korostuspuuteria. Sitten mä teen mun kulmat, ja voi kun toi mun Anastasia Beverly Hillsin toi harjaosa on hyvin hyvin likainen, mutta mä pidän sen likasena tarkoituksella, koska mä en tuohon mun kulman etuosaan juurikaan laita tuotetta ollenkaan. Että lähinnä, tossa te näitte, mä aloitan sen vähän kauempaa kuin ihan tuolta sisäkulmasta. Paitsi sit mä teen sen vähän niinku viivan tonne ihan sisäkulmaan asti sinne alapuolelle. Mut sit tuolla harjalla, kun siinä on vähän josta tuotetta itsessään, niin mä saan sen tosi hyvin levitettyä myös siihen ihan sisäkulmaan niin, että siitä tulee todella pehmeä. Ja mun ei sinne tarvii sitä itse tuotetta suoraan lisätä. Sitten mä otan tämmösen vähän pienemmän häivytyssiveltimen, millä mä taputtelen tota väriä tonne niin kun ihan ulkokulmaan ja sitten tuon pikkasen vaan tonne luomivakoon. Luomivakoon mä en oikeastaan halua tummuutta, mutta ihan vähän vaan tuomaan sitä muotoa sieltä. Että tosiaan mä käytän tässä vaan ja ainoastaan tuota yhtä luomiväriä tuolla ulkokulmassa. Mä en sinne hirveästi tummuutta halua, mä haluan pitää tän just semmosena
kevyenä ja kesäisenä, vaan tommosen lämpimän ruskeen. Sitten mä otan vähän isomman häivytyssiveltimen ja vielä häivyttelen, ettei siellä vahingossakaan oo mitään rajoja. Sitten mä otan Makeup Geekin Shima Shima, mun ikuinen lemppari, tommonen shimmerinen luomi. Väriä taputtelen sitä ihan sormella tonne sisäkulmaan, niin aika leveesti ja myös tonne ihan silmien alle tuomaan semmoista raikkautta. Sitten mulla on tässä kultainen glitteri tommosessa pienessä siveltimessä ja mä taputtelen sen ihan tohon silmäkulmaan. Elikkä ton Shima Shima mä levitin vähän isommalle alueelle, mutta tän mä pidän ihan tuolla silmäkulmassa. Ja mun mielestä tää on vaan niin hauska, kun glitteri on monesti niin juhlava, mutta mä laitan tätä ihan vähän vaan tonne sisäkulmaan tuomaan semmoista vähän ekstraa, mutta silti pitää sen aika neutraalina, vaikka ehkä kaikille glitteri ei sitä suinkaan ole. Mutta mä rakastan tota. Tossa mä laitan ripsarit nopsaan ja sitten tosiaan tekoripset. Sitten noi huulet, eli mä käytän tuommoista lumenen vähän tummempaa huultenrajaskynää ensin ja sillä täytän noi reunat ja tuon tuolta ulkokulmista vähän sisäänpäin. Ja tosiaan mä piirrän ihan pikkasen yli noin mun ylähuulet, koska ne on suhteessa vähän pienemmät kuin mun alahuuli. Sitten mä otan toisen rajauskynän, mikä on Nixiltä aika samanvälinen, mutta vaan vaaleampi, että ne on hyvin lähellä toisiansa. Ja täytän sillä sitten ton väliosan ihan kokonaan. Ja tuon sen ihan tonne reunoillekin päälle, että se häivyttyy hyvin. Tosiaan, kun tää on tämmönen ombre-huuli, niin pidetään ne sävyt lähellä toisiansa, mutta ne saa olla niin kuin vaaleampi toinen ja toinen tummempi. Sitten mä taputtelin ihan vähän meikkivoidetta tuohon keskelle tuomaan siihen vielä semmosen oikein valkoisen kohan. Sitten noin mun pisamat, eli mä otan tommosen sienen, mitä sanotaan partasieneksi, ja dippaan sen tommoseen ruskeeseen meikkivoiteeseen ja vaan taputtelen sen mun nenälle. Se ei sen kummempia vaadi. Sitten myös puuteroidaan se, ettei se lähde liikkuun sitä päältä, kun sekin kuitenkin oli meikkivoide, mitä me käytettiin. Toivottavasti te piditte tästä meikistä ja muistakaa tietenkin tilata Kauneustupen kanava. Mä linkkaan myös tonne alle mun oman kanavan ja edellisen Kauneustupen videon. Muistakaa ehdottomasti käydä tsekkaan nekin. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!